pitkän teatteriuran tehneenä ja sä oot tehnyt monenlaisia ohjaajia ja mekin näemme tässä nyt yhden ohjaajan, joka ohjasi hänestä Havua, niin mitä siinä lähdet... Mitä siinä, kun ihmisestä tehdään Havu, niin mitä siinä lähdetään ekana hakemaan? Lähdetään hakemaan sitä sisäistä Havua. Annetaan se pilvin Havu. Oh. Uskomaton Havu. Uskomaton. Joo. Ei ole tämmöistä Havua Suomessa näin. Ei ole, ei. Ei ole. Laita sinne näin, niin sä voisit oikeastaan laittaa jalankin tälleen vielä. Näin joo, että se kuostaa. Joo, toi on hieno. Vitsi, se on hieno.